Moi, mä pelaan nyt Lego Batman 2. Ja Tuomas kuvaa. Ei jos vittu tarvittanut kertoa sen nimen. Ihan sama. Ja sit tollakin on oma kanava, sä voit kertoa sen nimen. Niin, sitä paitsi mä oon sanonut mun nimen jo kanavalla. Niin mä silti sanon vaan. Niin. Ja mun kanavan nimi on SVT, kaikki isolla yhteen. Tää aina selittää. Koska kaikki sillä ei toimi, en mä löydä. SVT, mikä se on? Tarkoittaako se supervampyyri Tuomasta? No ei tarkoita. No niin. Koska toi on vähän vaan yliluonnollisuuden niinku tavalla. Se oli Aminan käsi, ei mun. Mulla on iso kusi häältä, mut ei se haittaa. Joo, ei sillä oikeesti. Joo. On mulla oikeesti. Sä et tiedä mitään. Joo, en tiedä. En mä tiedä jostain. Oikeesti. En. Mä voin mennä kun me kuvataan. Mä voin kustaa sit housuun, ei saa. Ette te tänään. Okei, nyt. Mun housut on kohta määrät aivan liian. Mutta paska on muuten kiva tuossa Wikipediaan kirjassa, kun siinä löytyy kaikki. Esimerkiksi siinä löytyy, että se on joku yhtye, paska. Ja sitten kun kirjoittaa pissa, niin sitten tulee, että pissa on niinku joku Venäjällä joku joki. Sitten mä sanoin, mitä helvettiä. Pelas sinä silloin, että mä sanoin. Joo. Jep. Vähän hankalaa kuvata ja pelata samaan, kun mä katsoin tästä. Ui, sen tippuu, kun mä en näe mitään. Tonne päin. Tiedä mihin mä menen. Mikäs täällä on? Lepakkotuubi. Okei. En tarvitse mennä tänne. Nyt mä leikon tän. Mistä sun värinet päällä? Okei, mä katson. Mistä liikkuu tässä? Avallisen. Tää on hieno. Use. Halleluja. Joo, ei tästä tuu mitään. Kuolin. Hyvä. Toivotaan Amina. Meni vessaan. Kesken kuvauksen. Mitä? Ja tässäkin voi olla. Tässäkin voi olla. Oude. No niin, nyt mä tulin kuselta ja ties mitä sä oot pölissyt tässä, mutta... En mitään. Mä vaan käväsin tuolla ja muutin hahmoa. En mä tiedä. Joo, toskin voi. No, vähän vaikeaa kun pelata yhdellä kädellä. Mä tykkään tästä. Joo, niin mäkin. Ne menee niinku täällä silleen hitaasti. Oota, meneekö kato tällä tyypillä? Kato, ne menee tällä tyypillä hitaasti. Tällä. Kato, tuolla flashilla. Niin tällä ne menee niinku täällä sisällä. Tää ei niinku pysty menemään sillä supernopeudella täällä. Mut kun se pääsee tän yli, niin sitten se pääsee tän yli. Kato. Niin, sit se menee ihan täysin. Aika hauska juttu. Joo, bugi. Tai no, ei ihan bugi. Mitä toi? Ei voi saa huvimasta, ei voi kertoa tää. Se on huono. Ei oo. Okei. Mä en tiedäkään, kun mulla on tää. Sun pikkuveli on kauttanut sen sulle. Joo. Mä oon joku. Hei, mutta onko muutinlaista näitä? Sillä on melkein kaikki. Joo, älkää kysykö kukaan nuutti. Se on semmonen tyyppi ja me ei saa antaa kuka se on. Koska se ei anna meille varmaan edes lupaa kertoa sen nimen.
Se on mysteerihenkilö. Mutta ettei kumminkaan tiedä, kuka nyt joku saattaa tietää, mutta ei saa. Meidän luokkalaiset. Ja mä en usko, että se sitä kiinnostaa. Se vaan haluaa mainetta. Toivottavasti ei katso tätä. Miten nyt se nopeammin? Mä en jaksaa. Mä saattoin koko ruutuun, ja jos mä vedän koko ruudun, Ja tuo. niin se näyttää tällä. Tutuu. Missä se on? Mikä tyyppi? Sanotaan Gotham. Paina C-tä, mikä sä oot. Mikä C-tä? Niin C. Eiku siis ei C-tä. Mä pölytän ihan autoa. Siis sitä nappia, mistä... No kun 5 se on C. Paina sitä nappia, mistä sä näet, mikä sä oot. Niin, et kaikki näkee, koska mä en äsken oikein kuvannut sitä, kun sä vaihdoit tyyppiä. Oikeasti missä? Mutta sä sanot, että mä oon niinku Gotham Solossa, mutta mä oon. Ootkohan varma? Jos on jossain tuolla tai tuolla tai jossain. Tuolla tai tuolla. Missäköhän? Te voitte kelata, että teille kiinnostaa, kun mä etin tätä. Niin joo. Koska tää soo on mun lemppari, niin miten mä... Me ei nyt jakseta niinku leikkailla näitä, niin te voitte sit ihan kelata, kun semmonenkin on käsitetty YouTubessa. Nee. Ja sitten ei voi valittaa, että en mä jaksa katsoa, niin sit voi kelata. On semmonen hiiri olemassa, millä voi klikata sitä kelausnapista. Muuten mä otan sit aina melkein ne jonkun, millä voi ratsastaa, koska ne on niin parhaita. Jos mä kadotan tän, niin... Mä omistan tällöin. Tässä. Käytetty. Mitä? Ei tää oo. Ei oo tää. Ei se toinen. En mä puhunut edes pelistä. En mä puhunut pelistä. Mikä sä oot? Sä oot se nopea tyyppi. Nopea. Hän juoksee nopeasti. Täällä on vaikea olla. Tiedän. No mikä eläimet tässä on? En tiedä. Et sinne. Ei kun ei sinne voi päässäkään. No kun... Ai, ei. Missä ne eläimet on? En mä tiedä. Teekö ne jotain tehtävää? Niillä pitäisi tulla tästä aina ennen. Tässä. Ei kun menoksi. Kirahvilla. Onko se ikinä mennyt tänne? Ei. Eli se vihaa eläimiä. Joo, siis se on mennyt toi jo. Onko se niin alussa? Ei tää oo mikään taso. Tai no siis se Tää on... on vaan paikka. Niin, mut se ei niinku mene tonne ikinä. Se menee aina vaan tasoja. Tarkoitan. Mä en mene ikinä oikein tasoja, mä vaan käyn. Onko sulla on rahaa? Aika vähän. Joo. Mulla on siinä Star Wars niin 3. Jos joku tietää, niin mulla on siinä 15 miljoonaa jotain. Se on aika vähän muuten. Niin on. Sitten Mulla on vähemmän. kun mä pistin sellaisen koodin, niin niin mä pistin, että se 10 kertaistaa sen kaiken. Niin sitten 10 kertaista. En muista mitä sitten tuli, mutta... Ja noi eläimet menee sitten niinku ihan itsestään, kun ei jos niin päälle, niin menee sitten ihan itsestään omaan sinne. Jaa. Omaan paikkaan. Mihin se kirjaiminen menee? Mulla on seurannut sitä. Okei, en mä seurannut. Se menee tänne kumminkin. Kirahvit on hitaita, jos niillä ei ratsastaa. Olisiko mä pakotan ne juoksu? No mitä ihmettä, kun tää kävelynkin on yksinellä. Sade. Meni ohi. Jääkarhuja. Ai niin, se on sama. Rahapolkuilla. Aina jääkarhut on pieniä.
Oikein aika nuo, jos se olisi tässä pelissä, niin se olisi ehkä noin iso. Tää on vähän Niin seisaaltee. Niin. Miksi tossakin tulee noita raitoja? Tällä tyypillä menee nää eläimetkin menee nopeampaa. No. Miksi sä pääset tossa? Ei se pääse, vaikka ennen mä oon aina tossa. Missä tossa on se? Tossa on rahaa. Mun tarvitse kerätä. Joo ei. No juoksu tietenkin ihan... Leijona! Leijona! Okei, no niin. Mikä toi juttu on? Näillä ei oo niinku mitään ruokaa, mutta ei miten ne elää täällä. Oli leijona nimeltä sinne. No leijonat on niinku hitaampia kuin noin kirrasat. Nää. Se näyttää, kun täällä on niinku vaikka leikohommissa, niin ne on kahden aukkoisia sellaisia. Nää. No me voidaan lopettaa tähän. Niin, alkoi tulee 11 minaa, mutta... No niin, me jatketaan tässä sitten.